No niin, tervepä pitkästä aikaa, eli pientä päivitystä. Sisukkaallakin tulee 3 vuotta täyteen tässä. On ollut hiljaiselo, on ollut niin kiireinen muissa hommissa, mutta kyllä tässä keväällä nyt on alkukesässä tarvitsisi vähän aktivoitua. Okei, eli vähän niin yleisesti alustataloudesta. Elikkä nyt tätä Voltoa on ollut julkisuudessa. Ja joutunut vähän ongelmiin lähettiensä kanssa ja miten tähän nyt on päädytty. Katsotaanpa ihan suoraan mitä tuolla Voltin omilla sivuilla sanotaan asiasta. Elikkä lähettien sopimuksista. Elikkä millä lakiin viittaavalla perusteella lähetit ovat toimeksiantosuhteessa eivätkä työsuhteessa. Täällä sanotaan, että lähetti valitsee itse, miten harjoittaa toimintaa. Ilman toiminimen rekisteröintiä tai rekisteröimällä yksityiseksi elinkeinoharjoittajaksi tai perustamalla osakeyhtiön. Okei, mielenkiintoista. Elikkä voi niinku ryhtyä Voltin yrittäjäksi, vaikka ei ole toiminimeä, ei ole kevyt yrittäjä. Tää ei vaikuta ehkä ihan niinku okolta tällaisena. Lähetin ja Voltin välillä on aina palvelusopimus ruuan kuljetuspalveluista. Tää siis koskee kaikkia lähettejä. Olipa yrittäjä tai ette. No tässä tää menee pieleen. Jos Volt-lähetti toimii yrityksensä kautta, niin mun mielestä pitäisi silloin laatia toimeksiantosopimus. Eli se on tää palvelusopimus. Mutta tässäkin sitten, että palvelusopimuksen laillisuus riippuu ihan, että mitä siellä lukee siellä sopparissa. Eli esimerkiksi tää menestynyt Pizza Onlinein tapauksessa nykyisin Foodora, niin siellä syytetään riistosta ja yrittäjien vapauden rajoittamisesta. Se on kyllä hyvin menesty tuo Pizza Online ja se myytiin sitten. Se on nykyään Foodora. Mutta tosiaan sopimus pitää olla laillinen, että siellä ei saa olla mitään rajoittavia tekijöitä. Yrittäjällä on vapaus valita asiakkaansa ja toimintatapansa. Mutta sitten tosiaan jos lähetti ei olekaan yrittäjä Voltilla, niin silloinhan pitäisi soveltaa tietenkin työsopimusta ja sitten sillä alalla olevaa työehtosopimusta. Sitä tietenkin sovelletaan automaattisesti. No, eli kaiken kaikkiaan alustataloudet nyt vielä näyttää olevan vähän pioneerivaiheessa. Ei olla vielä ihan valmista. Liian paljon tulkinnanvaraista. Mutta eiköhän nämä muutamassa vuodessa korjaannu nämä ongelmat. Mutta parastahan näissä on kaikissa alustatalouden yrityksissä ne toimii, niin ne on asiakkaalle helppoja. Helppo käyttöliittymä ja helppo toimintapalvelu, ne tietää mitä ne saa. Tekee pari klikkausta tuolla kännykällä, niin saa ruokaa esimerkiksi kotiin. Eli se on kuitenkin se tulevaisuus. Katsotaan nyt, että saa lakiasiat kuntoon. Sisukkaiden alustatyömalliin. Ja meillä se vuokrauspalvelukin olemassa. Niin pääset tutustumaan, kun katsot tässä tämän videon jälkeen. Siellä on muutama linkki, niin sitä kautta löytyy hyvät videot aiheesta. No niin, mitäs muuta sitten? No tänä vuonna itse keskityin sitten Tuiman visioni kautta niin paljonkin tuohon drone-kuvauspuoleen ja videokuvauspuoleen. Että vaan tarjouspyyntöä tulemaan. Jos on mitään siihen liittyvää, niin katsotaan, että miten pystyy vastaamaan. Ja ne on mielenkiintoisia hommia, että niitä mielellään teen. Elikkä näistä vaan rohkeasti tarjouspyyntöä tulemaan. Ja sitten mulla on
vähän erikoisemmatkin projektit sitten kiinnostaa, että mullahan on vankka työ ja kokemus ja koulutus. Eli vähän diplomityö tehnyt koneenäköön liittyen, niin drone-teknologia plus koneenäköön, niin saadaan ihan uusia hienoja juttuja aikaan. Niin jos mitään tahansa tulee erikoisempaa projektia mieleen, niin rohkeasti vaan ota yhteyttä. Eli noista drone-projektista vielä, että siellä on niin meneillään 2 mielenkiintoista projektia tälläkin hetkellä. Tosin se on niin suunnittelu demoasteella. Ja ne on niin tämmösiä, että teollisuushallien huoltokuvaukset ja sitten metsän kartoitusta. Niin näihin pystyy niin hyödyntämään sitten koneen näköä tekemään niin fiksummin niitä asioita. Ne on mulla siinä semmoisessa protovaiheessa. Ja kaikki videokuvauskeikat kiinnostaa kans, että nyt kun korona toivottavasti tässä vähän helpottaa Omikronin jälkeen. No syksystä ei kukaan nyt varmuudella mitään tiedä, mutta ainakin tässä nyt seuraava puoli vuotta, niin luultavimmin saa olla aika rauhassa Omikronin jälkeen, toivottavasti ainakin. Kaikki videokuvauskeikat kyllä kiinnostaa, että niistäkin vaan sitten rohkeasti ottamaan yhteyttä. No, mitäs muuta? Videotahan kanssa myös tarkoitus julkaista taas tässä loppukeväästä ja alkukesästä tai kevään nyt tässä maaliskuusta lähtien, niin ainakin pari viikon välein yritän, jos kerkeen. Siellä on montaa mielenkiintoista aihetta. Muun muassa sieltä on tulossa ilmalämpöpumpuasennusta luultavimmin, jos saa kuvausluvan. Ja suihkun lämpötilaongelman korjausta. Eli mulla on semmonen tilanne tossa, että suihkusta kun valuttaa vettä, niin sitten se välillä tulee liian kuuma ja välillä liian vettä ja se vaihtuu se veden lämpötila todella hitaasti. Tää on tiedossa missä tää johtuu ja siitä sitten se korjausvideo, niin tuun sen julkaisemaan. Kun se on korjattu, se on vielä ollut tuossa katkolla, tässä on niin kiireesti, että ei ole kerennyt ottaa putkimiehenkään yhteyttä. No sitten jos vielä toi Keski-Euroopan matkavideo, niin me käytiin Sveitsissä autolla vuonna 2012, eli 10 vuotta sitten. Ja siitä olisi ihan mielenkiintoinen roadtrip-video. Saan nyt nähdä, että jaksanko eritä jostain, kun tuo USA roadtrip-video, joka mä julkaisin viime vuonna ja 2011 matkasta kertoo, niin tuli aika vähän katselukertoja, niin pitää katsoa, että jaksanko vaivaa tekemään sitä ja riittääkö se aika, niin se on toinen asia. Mutta tämmöistä tulossa, että ei muuta kuin kivoja katseluita sinne toiselle puolelle ruutua, niin palataan asiaan. Heippa! Sisukkaat.com. Täsmätyötä tekijöiltä teettäjille. Sisurent.com. Vuokrappa ite.